kauheessa kiireessä Kaamasen tiellä lähteellä Masa joi kauhasta. Sillä sen täytyi taas kapseli niellä, kun vaivasi niin eturauhasta. Matsoni lausui, on lahonnut kölisi, ikämies ryhmätä pirssissä mölisi. Sitten jo mentiin ja penkka vain pölisi matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Sen näkee peilistä, on kaikki eilistä, jo vain me kimpassa tuumattiin. Kauheat mutkat on Kaamasen tiellä, paljolti liikennepainetta. Nuorgamin Jouni kun myymässä siellä on kuulua potenssiainetta. Numminen ajoi ja otettiin snapsia, harrottiin otsalta harvoja hapsia. Muisteltiin mitenkä tehty on lapsia matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Sen näkee naamasta, kun lakkaa saamasta, jo vain me kimpassa tuumattiin. Kauhea kauppa käy Kaamasen tiellä, kohta on poroista puutetta. Ellei se lääkintö hallitus kiellä, pois Jounilta potenssi uutetta. Numminen kehui vaan kuntoa ehoa, sanoen ihme jos ei tämä tehoa. Sarven kun sitoi hän keskelle kehoa matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Mut näkee Masasta on nyt niin tasasta, jo vain me kimpassa tuumattiin. Mies kun tulee tiettyyn ikään, no älä ole milläsikään. Nyt päästiin naisista ja painajaisista, jo vain me kimpassa tuumattiin.